Moikka ja tervetuloa mun YouTube-kanavan ensimmäisen jakson pariin. Tästä projektista on tulossa 10 jakson mittainen käsityöaiheinen sarja nimeltä Neuleseikkailut. Eli tarkoituksena on seikkailla käsityöaiheiden parissa täällä Australiassa, missä mä nykyisin asun, sekä Suomessa ja Uudessa-Seelannissa. Kuinka jännittävää, ja aloitetaan täältä kodistani Australiassa. Ajattelin tänään ihan vaan kertoa, että kuka mä oon, ja sitten mulla on semmonen pieni neulepulma. Mä oon saanut semmosen neuletakin melkein kokonaan valmiiksi ja mun tekis mieli purkaa se, niin mä tarvitsen siihen vähän vinkkiä. En halua kutsua tätä mun YouTube-projektia neulepodcastiksi, koska käsittääkseni, tai siis nämä jaksot ei tuu noudattamaan semmoista perinteistä neulepodcastin runkoa, joten sen takia mä ajattelen, että mä haluan kutsua tätä jollain toisella nimellä, ja no, neuleseikkailut kuulostaa ihan hauskalta, ja sen takia päädyin nyt sitten tähän tämmöiseen ratkaisuun. Ja mua oikeasti jännittää näiden videoiden tekeminen ihan sikana. En siis todellakaan oleta, että vaikka tuhannet ja tuhannet ihmiset löytää näiden mun videoiden pariin, mutta totta kai mä haluan siis, että joku näitä katsoisi, niin se jännittää, että mitä jos kukaan ei katso, tai mitä jos mä en saa vaikka minkäänlaista palautetta, tai kukaan ei tykkää katsoa näitä, jos mä oon ihan tylsä ja nämä mun videot ja aiheet on ihan tylsiä. Ja siis mä oon oikeasti miettinyt tätä tämmöistä niinku neulepodin tai näiden neuleaiheisten videoiden tekemistä ihan tosi kauan, siis kuukausia, yli puoli vuotta jo tässä vaiheessa. Ja ihan ensimmäistä kertaa, kun mä mietin, niin jo ihan monta vuotta sitten, mutta silloin mä ajattelin, että en ikinä, että ei ole niinku yhtään mun juttuja, en halua niinku puhua kameralle ja julkaista minnekään nettiin ja näin, mutta nyt tilanteet on jotenkin silleen vähän eri, ja mä koen, että mä nyt haluan tehdä näitä videoita, vaikka mua jännittää ihan sika paljon. Ja sit toisaalta, no jos näitä kukaan ei katso, niin mä tiedän, että mun mummo varmasti katsoo, niin tervetuloa mummo. Ja ihanaa kun katsot. Se, no, riittäköön sitten mulle tässä vaiheessa. Sen takia, kun mua jotenkin jännittää niin hirveästi näiden videoiden tekeminen, niin mä ajattelen, että mun täytyy kuitenkin sitoutua siihen, että mä tekisin näitä videoita, niin siksi mä oon päättänyt, että mä teen niinku 10 jaksoa, ja sitten katon sen mukaan, että mitä keksin seuraavaksi, jatkanko, teenkö vaikka perinteisiä neulepodeja vai jotain muuta, mutta aloitetaan nyt tällä neuleseikkailusarjalla ja katsotaan, mitä tästä kehkeytyy. Mulla on 2 semmoista niinku ihan perimmäisintä syytä, että minkä takia mä haluan tehdä näitä neulepodeja. Ja no, ensimmäinen on siis se, että mun neuleinnostus on taas palannut. Eli mulla oli pitkään semmonen jakso, kun mua ei vaan yhtään kiinnostanut neuloa. Ja sitten kun mä lähdin Australiaan, niin mä jätin kaikki mun neuletavarat, tarvikkeet, langat ja puikot ja kaikki niin Suomeen. Sen takia, kun mä ajattelin, tai tavallaan niin kuin pelkäsin sitä, että jos mä oon reissussa ja mun neuleinnostus palaa, niin sitten mun reissu menee multa ihan ohi sen takia, koska mä haluan vaan neuloa. Koska mulla on aikaisemmin käynyt sillä tavalla, että kun mä neulon, niin mun ei tee mieli tehdä yhtään mitään muuta kuin vaan neuloa. Et se on vaan se, niin kuin mun aivokapasiteetti täyttyy siitä, että mitä mä neulon, mitä mä haluan seuraavaksi neuloa, ja niin paljon hienoja kaikki ohjeita, ja tekis vaan mieli neuloa, ja sitten se mun aika vaan täyttyy siitä. Niin sen välttämiseksi mä halusin jättää sit kaikki mun kamat Suomeen, ja tulin tänne ihan tyhjin käsin niinku tämmöisessä kässätavaravinkkelistä. Ja sitten se mun niinku vieläkin perimmäisempi syy sille, että minkä takia mä haluan tehdä näitä videoita, on siis se, että mä oikeasti
haluan kuulua neuleyhteisöön. Mä haluan löytää semmoisen neuleyhteisön uudestaan, mihin mä kuulun tai tunnen kuuluvani. Ja mä asun tällä hetkellä siis Australiassa keskellä aavikkoa. Tää on tämmönen tosi pieni kylä, täällä on ehkä 25 000 ihmistä. Täällä on tosi vähän palveluita ja kauppoja ja mitään. Ja täällä mä en oikeasti tiedä, että onko täällä neulojia. Mä en ole juurikaan nähnyt. Ja pitäisi varmaan tehdä jotain salapoliisin työtä, mutta mä en ole täältä niinku paikan päältä löytänyt semmoista neuleyhteisöä, joka niinku tyydyttäisi mun tämmöisen neuleyhteisöllisyyden tarpeen. Ja sit mä vaan ajattelin, että mä kaipaan myös suomalaisia ja suomen kieltä, niin kokeillaan nyt sitten tätä, että kokeillaan tehdä näitä videoita suomeksi, neuleaiheista, neulomisesta, kässäjutuista, ja sitten jos sitä kautta mä voisin saada sen neuleyhteisön itselleni tavallaan, tai sen kuuluvuuden siitä neuleyhteisöstä. Mä oon aikaisemmin ollut siis somessa tosi aktiivinen. Mä olin aikaisemmin siis monta vuotta nimimerkillä neulontai Instagramissa, ja sitä kautta mä sain ihan hirveästi uusia kavereita ja mulla oli semmonen tunne, että mä kuulun sille neuleyhteisöön, mutta sitten sen mun neuleinnostuksen lopahtamisen myötä niin se mun neule-some myös jäi, ja mä vaihoin myös mun nimimerkin jossain vaiheessa, luovuin siitä neulontai-nimimerkistä, mutta nyt mä oon hiljattain sitten vaihtanut taas mun nimimerkin, ja tänä päivänä mut löytää Instagramista ja myös täältä YouTubesta niin nimimerkillä Kia Knits. Mä mietin sitä, että se neulonta olisi edelleen tosi kiva nimimerkki, mutta sitten jos mä jossain vaiheessa haluaisin tehdä jotain enkuksi, niin sitten sen takia mä halusin, että se olisi vähän sitten silleen helpompi se mun nimimerkki ja pystyisi niinku paremmin myös muunkieliset ymmärtämään, että mitä mä niinku teen, millaista sisältöä mä teen ja näin poispäin. Mä haluaisin nyt tähän ensimmäiseen jaksoon myös vähän jakaa siitä, että kuka mä oikein oon. Niin mun nimi on siis Kia ja mä täytän ensi vuonna 30. Jotenkin tosi outoa. Aika menee ihan hirveän nopeasti ja ei ole yhtään semmoinen olo, että ensi vuonna olisi se 30, mutta niin se vaan on. Ja toisaalta musta on kyllä ihanaa niin olla tämän ikäinen, että jotenkin tuntuu, että ne semmoisen nuoruuden huolet ja epävarmuudet ja kaikki semmoiset on takanapäin ja nyt elän silleen aika niin hyvää ja oman näköistä elämää ja sille uskaltaa olla paljon, tai niin uskallan elää enemmän semmoista oman näköistä elämää eikä ole niin semmoisia kovia paineita niin vaikka urasta tai jostain tommosista, että no nythän mä oon täällä Australiassa, niin eihän mulla täällä mitään uraa oo. Tosi vaikeeta olla esim. Mikä ura. Mikä on mulle tosi iso helpotus oikeesti. Mut kuitenkin, niin mä oon asunut täällä Australiassa nyt siis vuoden ja 4 kuukautta. Ja tää on mun toinen kerta, kun mä asun ulkomailla. Eli silloin kun mä pääsin lukiosta, niin mä muutin 4 vuodeksi Hollantiin. Ja no siitä on jo aika monta vuotta, että mä sit 5 vuotta kerkesin asua Suomessa, kunnes mä lähdin taas Australiaan reissuun. Ja tosiaan mä en ollut laittanut itselleni mitään semmoista aikatavoitetta tai rajoitetta tai mitään semmoista, että kuinka kauan mä olisin täällä Australiassa. Koska silloin kun mä asuin siellä Hollannissa, niin mulla oli ihan järkyttävä koti-ikävä. Siis etenkin se viimeinen vuosi pari, niin mulla oli vaan ihan sairas koti-ikävä Suomeen. Niin sitten jotenkin sen kokemuksen pohjalta, kun mä lähdin tänne Australiaan, niin mä ajattelin, että mä oon täällä niin kauan kun tuntuu hyvältä. Ja sitten kun aika koittaa, jos koittaa, niin mä palaan takaisin Suomeen tai sitten ehkä kokeilen jotain muuta maata tai en tiedä, ehkä jään tänne tai mitä elämä tuokaan eteen. Mutta sit mä olin siis ollut täällä Australiassa muutaman kuukauden ja mä löysin miehen, aivan ihanan tyypin ja oikeasti elämä täällä on siis tosi hyvää. Jotenkin tosi kiva asua täällä ja olla täällä ja kaikkea. Toki täällä on siis semmosia juttuja, mistä mä en tykkää, etenkin siis tästä paikassa, missä mä asun nyt, mutta mä voin kertoa niistä myöhemmin. Mut silti silleen
musta tuntuu, että mun elämänlaatu on täällä paljon parempaa kuin mitä se ikinä Euroopassa oli. Et tällä hetkellä näyttää ainakin siltä, että mä olisin täällä vähän pidempään, mutta saa nähdä, ehkä me joskus vaikka yhdessä muutetaan Suomeen tai saa nähdä. Mä tykkään neulomisen lisäksi ihan hirveästi myös urheilla ja liikkua luonnossa. Ja mulla olikin tossa täällä niin kuin Australian talven aikana, eli Suomen kesän aikana, niin semmonen pulma niin sanotusti, että mulla ei ollut ihan hirveästi vapaa-aikaa. Mulla saattoi olla niinku korkeintaan 1 vapaa-päivä viikossa ja useina viikkoina mulla ei ollut yhtään vapaa-päivää. Ja sit mä olin tosi väsynyt, niin ja sitten koska täällä on siis kesällä tosi kuuma, niin silloin ei voi ulkoilla ihan hirveästi. Niin sitten tavallaan se kaikki ulkoilu ja ne semmoset niinku patikoinnit ja semmoset, niin oltiin säästetty sitten talvelle. Niin sitten aina kun oli pieninkin vapaa hetki, niin me lähdettiin siis retkeilemään, patikoimaan ulos jonnekin pusikkoon. Se mun neuleaika oli tosi lyhyt, tai sitä ei ollut ihan hirveästi. Mut silloin mun teki myös ihan sairaasti mieli neulaa, niin mä kamppailin sen kanssa ihan hirveästi. Niinku tavallaan tiedostin, että nyt on niinku paras aika vuodessa täällä just ulkoiluun, mutta sitten oma mieli oli vaan koko ajan vaan sillä, että haluaisin vain neuloa. Mutta no nyt täällä on tässä kesä ja ulkona on kuolettavan kuuma, niin nyt voi sitten neuloa, kun ulkona ei ihan hirveästi pysty liikkumaan. Mut oikeesti niinku täytyy sanoa, että tommonen, mikä mulla on siis ollut toi, että ne neuleajatukset niinku valtaa pään, niin se on oikeesti mulle ollut ihan tosi kuormittavaa. Koska just se, että sit jään niinku, tai mulla on helposti jäänyt tosi monia asioita tekemättä ja kokematta ihan vaan sen takia, että mä oon mieluummin valinnut sen neulomisen. Et tuntuu, että joskus niinku joitakin niinku tapahtumia tai jotain, niin ei mua ole niinku kiinnostanut, että mä oon vaan sit ollut silleen, että no, et mä haluan vaan neuloa, mä haluan viettää aikaa mummon tai ystävien kanssa, ketkä tykkää myös neuloa ja on niinku halunnut niiden käsityöaiheiden parissa niinku viettää aikaa. Ja nyt mä oon sit koittanut hirveästi löytää semmoista tasapainoa siihen, että ois sitä käsityöaikaa, koska se on mulle tosi tärkeää, kun se on mulle sitä aikaa, milloin mä palaudun, mutta et sen lisäksi ois myös sitten muutakin, tai et sen lisäksi tekisin myös muitakin juttuja kuin vaan niitä kässähommia, että tulis myös elettyyn tätä elämää vaan sen sijaan, että vaan neuloisin koko ajan. Niin tuntuu, että semmoinen balanssi on kyllä silleen löytynyt tai löytymässä tämän uudelleen syntyneen neuloinnostuksen myötä, mikä on kyllä tosi kiva ja innostava myös. Et sitten on se neulominen, mutta on myös niitä muita harrastuksia ja tekemistä ja elämyksiä. Mun neuleinnostus iski ihan ensimmäisen kerran silleen niin kuin toden teolla vuonna 2019, kun mä muutin Hollannista Suomeen ja mä aloitin virkkailemaan jotain koria ja siitä sitten niinku yksi päivä mä olin vaan silleen, että no, et vois kokeilla pitkästä aikaa kirjaneuletta. Se ei ollut mulla aikaisemmin kauhean hyvin sujunut. Ja sitten mä teinkin semmoset sydänsukat, mä voin laittaa tähän kuvan, niin ja niistä tuli ihan tosi hyvät. Siis mä olin pari kertaa aikaisemmin kokeillut kirjaneuletta ja se oli siis ihan järkyttävän mikä se on, niinku kireetä, se mun neule jälki. Niin olin tosi yllättynyt siitä ja sit siitä se mun innostus vaan lähti. Et mä opin niinku siinä vaiheessa ihan tosi paljon neulomisesta silloin vuonna 2019, 2022, 2020. Ja sit mulla niinku useita vuosia oli vaan niinku sille, että mä kehityin tosi nopeasti ja mä niinku neuloin tosi paljon. Mä oon siis kyllä oppinut neulomaan ihan pienenä jo, mutta ne on ollut sit semmosia aika simpeleitä projekteja. Et ensimmäisen neulepaidan mä neuloin ehkä silloin 2020 tai jotain. Voin laittaa siitäkin kuvan. Se mun eka neulepaita oli siis
Ihtiriekko Knitsin malli muistaakseni, se missä on niitä käpyjä tässä karakkeessa. Ja se oli kyllä mulle liian pieni se paita. Et se ei kyllä kauhean montaa kertaa päässyt käyttöön. Et silloin mä en ollut todellakaan tutustunut mihinkään tämmöiseen neuletiheyteen tai langan oikeaan paksuuteen. Mä taisin vaan katsoa sitä ohjetta sille, että onpa kivan näköinen paita ja mulla onkin tuossa tommoista lankaa, no tehdäänpä näistä. Niin joo, mä sit myöhemmin purin sen ja mä tein siitä sitten toisen neuleen. Mä tein siitä sitten myöhemmin niin Kutovakikan, mikä se nimi on? Onko se niinku caramel sweater tai joku semmonen? Voin laittaa siitäkin kuvan tähän sitten. Oho hupsista, selatessani kuvia Instagramissa tätä videota varten mä huomasin, että se metsänpeitto ei olekaan mun ensimmäinen villapaita, vaan sitä ennen on valmistunut ihan ensimmäisenä tommosena työnä niin villatakki ja sitten vielä ensimmäinen villapaita taitaa siis olla Knitting for Olivin Fern Sweater. Mut joo, silloin kun se mun neuleinnostus siis oli niin semmoista niinku tosi aktiivista, tai siis silloin kun mä neuloin tosi aktiivisesti, niin mä ajattelin, että mulla ei elämässä tulisi varmaan ikinä olemaan semmosia ajankohtia, kun mä en neuloisi siis pidempään aikaan. Ja niin siinä vaan sitten kävikin, että noin 1,5 vuoteen mä en neulonut juuri yhtään mitään. Et oli siellä välissä niinku joitakin projekteja, joita mä tein ja sain aikaan, mutta noin 1,5 vuotta siinä meni, kun mä en juuri yhtään neulonut. Ja mikä se mun neuleinnostuksen sitten taas herätti, niin vuosi sitten mä olin ollut täällä Australiassa muutaman kuukauden ja oli niinku kesä oli tulossa ja oli vaan niin kuuma, että ulkona ei pystynyt olemaan, niin mä olin siis ihan sisätilojen vanki ja sitten sisällä lopputekeminen kesken ja mä aloin ajattelemaan, että oispa ihanaa neulua. Mut sit mä olin tietenkin jättänyt kaikki ne mun neulekamat kotiin ja mä ajattelin, että mulla on siellä kotona Suomessa niin hyvät puikot, että mä en halua niinku alkaa tilaamaan uusia puikkoja ja täällä ei oikein oo semmoista niinku hyvää neulekauppaa tai mitään. Täällä on semmoinen krääsäkauppa, jossa myydään huonolaatuista lankaa, pari sorttia ja joitakin surkeita puikkoja. Niin sit mä saan ajatuksen, että sen sijaan, että ostaisin puikot, niin virkkukoukku on ihan hyvä vaihtoehto ja se on kevyt, kulkee hyvin matkassa ja näin poispäin. Niin mä virkkasin sit semmosen isoäidin 4 liivin. Ja sit siinä vaiheessa, kun mä neuloin siihen liiviin nää resorit, niin mä voivottelen, että voi, että olisipa niinku kiva, jos olisi ne mun hyvät puikot täällä, että olisipa niin ihanaa neuloa ja näin poispäin. Niin ei aikakaan, kun mun mies oli sit ostanut mulle lahjaksi puikkosetin. Mä käyn hakemassa sen ja näytän teille. Hän siis osti mulle lahjaksi tän Chayagun puikkosetin. Ja mulla on tää tismalleen sama setti siis Suomessa. Niin siitä se mun neuleinnostus sitten taas alkoi. Ja mä olin ihan äimän käkenä, kun mä tän sain. En jotenkin ikinä olisi voinut kuvitella, mutta on kyllä tosi onnellinen ja kiitollinen, että sain tän. Se mun neuleinnostus siitä sit lähti sille aika hitaasti pyörimään eteenpäin, koska kuten just sanoin, niin täällä ei oikein ole semmoista lankakauppaa, niin sitten kaikki langat täytyy tilata netistä ja sit mä en oikein tiedä edelleenkään kunnolla, että mitkä on niinku hyviä lankakauppoja, mikä on hyvää lankaa täällä ja näin poispäin. Sitten reissussa ollessa käytiin siis roadtripillä, niin silloin me käytiin yhdessä lankakaupassa ja siellä olisi niin kovasti tehnyt mieli ihan hullantua ja ostaa vaan kaikki langat, mutta mä päädyin sitten ostamaan langat vaan pelkkään yhteen neuleprojektiin. Ja sen jälkeen mä oon pari kertaa tilannut netistä lankaa ja on ollut ihania lankoja oikeesti, paitsi niihin lankoihin, mitkä mä ostin sieltä lankakaupasta, niin en oo kauhean tyytyväinen, mutta ne, mitkä on tilannut netistä, niin siis aivan upeita lankoja, täällä Australiassa tuotettu villaa ja näin poispäin. Ihan tosi kivoja projekteja on kyllä tullut niistä. Mä esittelen sitten
seuraavassa jaksossa, että mitä hankintoja mä oon nyt sitten täältä Australiasta tehnyt. Sitten tämmönen viimeisin fakta tai juttu minusta, niin mulla on siis yksi käsityöhaave ja se on, että mä haluaisin tehdä ryijyn. Mä oon aikaisemmin auttanut mun mummoa tekemään Eliel Saarisen ruusuryijyn ja mä tiedän, että se on ihan tosi valtava projekti ja vie tosi paljon tilaa ja aikaa, mutta mä oon vuosia haaveillut siitä, että mä saisin tehdä ryijyn. Ja on miettinyt, että pitäisikö suunnitella itse vai pitäisikö ostaa jotkut niinku valmiit setit, mutta vielä en ole tehnyt kumpaakaan. Mä muistaakseni aloin tekemään ryijyä itse, mutta sitten mä en muista yhtään, että mitä sille projektille tapahtui. Et mä kyllä muistan, että mä en jotenkin sit osannut sitä ehkä piirtää tai hahmottaa sitä pohjaa tarpeeksi hyvin. Ja sitten mä vaan taisin antaa sen olla. Mutta nyt tässä lähiaikoina mä haluaisin oikeasti tehdä ryijyn ja mä luulen, että mä voisin sen aloittaa jostain niinku valmiista paketista, ja sitten ehkä niinku myöhemmin sitten kokeilla suunnitella jonkun oman, mutta katsotaan miten tässä käy. Musta olisi ihana tehdä joku niinku iso ryijy, mutta katsotaan, se on niin kauhean aikaa vievä projekti, että en tiedä, onko musta lopulta siihen kuitenkaan, mutta jonkun mä haluaisin tehdä, edes jonkun pienen. Siinä olisikin nyt sitten minusta vähän tietoa. En ole pitkään aikaan ollut niin kuin aktiivinen somessa, mutta nyt oikeasti haluan aktivoitua just sen takia, että neuleminen on mulle niin suuri intohimo, että mä haluan jakaa sitä muiden kanssa ja haluan inspiroitua muiden tekemisistä ja inspiroida muita. Ja sitten mä haluaisin kuulua siihen neuleyhteisöön, ja jospa tää nyt olisi ainakin toistaiseksi mulle se väylä siihen, että saisin sitä neuleyhteisön kuuluvuutta. Joo. Kuten tuossa videon alussa sanoin, niin mä voisin nyt esitellä tuon mun neuleprojektin, mitä mä tällä hetkellä työstän. Ja mulla on vähän semmonen pulma sen neuleprojektin kanssa, kun siis mä oon tosiaan melkein saanut sen valmiiksi ja mä haluaisin sen purkaa. Ja en tiedä. Mun mies sanoi, että et pura, älä pura, et tee se nyt vaan loppuun ja anna se jollekin, että mä nyt sit ostan sulle uudet langat. Mutta sit jotenkin mä vähän pahoin pelkään, että niinku, ei se istu yhtään kenenkään päällä, että se ei vaan oo hyvä. Ja mä mieluummin käyttäisin ne samat langat johonkin semmoiseen projektiin, josta oikeasti tulee hyvä ja jota niinku itse tykkään käyttää tai sitten joku muu tykkää käyttää. Mutta mä esittelen teille nyt sen projektin ja mä oon aikaisemmin kuvaillut siis klippejä sen neuleprojektin etenemisen eri vaiheista, niin mä laitan niitä klippejä tähän pyörimään. Sitten niiden klippien jälkeen mä varmaan nyt sit kerron siitä nykytilanteesta. Tästä tulee kyllä tosi kivaa. Tää on ensimmäinen tämän mallinen niinku tämmönen saddle shoulder mallinen neule, minkä mä neulen. Siis ei se oo ohjeen vika, vaan mun vika, kun en lukenut tarpeeksi huolella sitä ensimmäistä sivua, missä oli kaikki ne lyhenteet ja ohjeet ja tommoset siihen alkuun. Kun mä lähdin siis tekemään, niin mä en ollut lukenut sitä niinku, kommenttia niistä lyhennetyistä kerroksista. Mä oon aikaisemmin tehnyt siis lyhennettyjä kerroksia niillä saksalaisilla, tai niinku siis German short rows. Ja nyt kun mä tein tähän takia näitä lyhennettyjä kerroksia, niin mä katsoin siitä ohjeesta, että aika erikoista, että on vaan mainittu lyhennetyissä kerroksissa, että käänny, eikä ole mainittu sitä, että ota silmukka lenkkipuikolle ja lanka lenkkipuikolle ja sitten seuraavalla kerroksella neulo yhteen ja tärärää. Mä tein siis siinä lyhennetyissä kerroksissa siis sillä tavalla, että kun tuli se käännöskohta, niin mä vaan käännyin. Ja sitten täällä
on sit semmosia niinku aukkoja. Niin, ja sit toinen juttu, mistä mä en nyt ihan kauheasti tykkää tässä, on siis tää mun neuletiheys. Eli mä olisin ehkä sittenkin toivonut, että ohjeesta poiketen mä olisin neulonut vähän tiheämmin. Ja nyt se mun mielestä niin kun näkyy täällä olkapäissä ikävästi se, että tää ei oo ihan niin tiheä. Tai tää on vähän löysää tää neulus. Mun mielestä nää niin jotenkin vaan venyy liikaa ja ei näytä kauhean siistiltä. Okei, nyt työpäivän jälkeen mä vihdoin kastelen tän neuleen. Nyt ja sitten katon, että kuinka paljon tää venähtää tai lörpsähtää. Ja nyt kun mä tässä katselen tätä niin kuin työn alkupäätä, tätä yläosaa, niin musta vaan tuntuu, että mä haluaisin purkaa tän, kun tää ei jotenkin niin, mä vaan tykkään tästä neuletiheydestä. Mun mielestä tää on vähän liian lörppä. Mä olisin silleen halunnut vähän semmoista niin kuin jämäkkyyttä siihen. Mut sit mä jotenkin vaan halusin luottaa siihen ohjeeseen, että hyvä siitä varmasti tulee, mutta olisi varmaan vaan ehkä sittenkin pitänyt tehdä vähän tiukemmin. Mä en ole oikeasti kauhean tyytyväinen tähän neuleeseen ja mun tekisi ihan hirveästi mieli purkaa. Musta jotenkin tuntuu, että tää on niinku tosi liru ja tosi semmonen niinku liian iso tai oversized. Mä jotenkin ajattelin mielessäni, että mä haluaisin tästä semmosen niinku silleen suht istuvan neuleen. Tosi niinku vaikea sanoa, kun tää on vielä täältä päättelemättä ja tää puikko on silleen vähän lyhyt. Mutta kyllä tässä nyt silti niinku suuntaan antavasti näkyy. Sitten se, että kun ei ole ne hihat vielä valmiit, niin sitten tavallaan en tiedä, miten paljon ne hihat tuo tähän ryhtiä. Ja sitten tietenkin niinku resorit ja kaikki. Mutta kun tää on mulla tällä niinku normaalisti, luonnollisesti päällä, niin jotenkin tuntuu, että nämä olkakappaleet tulee niinku tosi eteen. No se saattaa niinku muuttua, kun täällä tulee se kaula, se resori tai joku. Kun sitten jos mä asetan sen silleen, että tää olisi niinku about keskellä tässä mun olkapäällä, niin sitten tää kaula-aukko täällä takana, tää niskakappale, se menee jotenkin tosi alas. Ja no mä en oo kattonut, kuinka pitkä se on se niinku resori tässä ylhäällä, se kaula-aukon. Että toivottavasti se nyt sit korjaantuu ja se, kun se tuntuu tässä niinku tosi oudolta, että mun tekee niinku luonnollisesti mieli niinku nostaa sitä tänne, mutta ei pidä siihen niinku silleen kiinnittää liikaa huomiota, koska tää on vielä keskeneräinen, että siihen tulee tosiaan vielä se kaula-aukon resori. Sitten vielä niin mä oon tehnyt siis tän MK:ssa ja mä halusin siis semmosen niinku vähän lyhyemmän neuleen, että se niinku loppuisi johonkin niinku ehkä tähän asti sille, missä mulla on tää lantion luu. Jotenkin mä ajattelin sitä nappilistaa, että mun on ehkä niinku parhain tehdä joku niinku suositeltu mitta siitä ohjeesta, että mä saan sen nappilistan sitten niinku sille mätsäämään se ohjeen mukaan. Niin sit mä ajattelin, että mä niinku lopetan siihen kohtaan sen neulomisen, missä se XS-koko on. Eli siinä XS-koossa lukee, että neulo, kunnes neule on 47 senttiä pitkä. Niin mä otin sen mitan tuosta takaa keskeltä tonne alas, neuloin 47 senttiä, eli sen XSK mukaan. Plus sitten 6 senttiä ohjeen mukaan tätä resoria. Niin tää on nyt tosi pitkä. Että tää ei oo yhtään semmonen kuin mitä mä ajattelin. Okei. No nyt kun tää neule on tässä vaiheessa, eli mä oon tehnyt tätä hihaa, niin musta tuntuu, että mä panikoin tai draamailin tän neulen kanssa vähän turhaan. Että nyt kun tätä hihaa on tässä, niin tää olkakappale, niin tähän asettuukin ihan hyvin tähän. Että se jotenkin nyt luonnostaan menee niinku paikoilleen. Ja sitten tää hihansuu, niin se nouseekin, että se ei niinku nyt oo. Kun aikaisemmin näytti jotenkin siltä, että se tulisi niinku jotenkin tänne tosi alas se hihansuu, mutta se onkin nyt sit saanut ryhtiä, kun on poimittu ne silmukat tuosta sivusta ja tehty tätä hihaa. Et joo, kyllä mä oon nyt ihan tyytyväisempi tähän ja en oo purkamassa. Tai no edelleen mä mietin kyllä tätä helmaa, että mä olisin tää helman halunnut silleen niinku 5 senttiä ehkä lyhyemmäksi. Okei, eli
mulla on nyt tässä päällä. Eli tää on siis Cardigan number 9, My Favorite Things Knitwear suunnittelijalta. Tää on siis tosiaan melkein valmis. Et mä oon tässä toisessa nappilistassa. Tähän pitäisi seuraavaksi tehdä ne reijät ja sitten tähän pitäisi tehdä tää yläresori. Sitten vaan täytyisi päätellä ja tehdä loppublokkaus ja sitten tää olisi siis valmis. Mutta kuvassa näkyy, niin tai kuvissa näkyy mitä mä oon kattonut, niin nämä on ollut mun mielestä paljon semmosia ryhdikkäämpiä ja sitten tää kaulaaukko on tullut siis paljon tänne ylemmäs, että se on tullut niinku tähän tälleen näin. Tää kaulaaukko täällä niskassa tulee tosi alas ja tosiaan täällä roikkuu myös aika alhaalla. Niin mä jotenkin epäilen sitä, että se resori tähän ylös loisi sen verran ryhdikkyyttä kuin mitä mä tältä neuleelta haluaisin. Mitä mä itse siis niinku toivoin tältä neuleelta, niin olisi siis semmonen niinku arkinen, mutta aika silleen niinku elegantti tai mikä se on se sana, niinku semmonen neule, joka niinku näyttää hyvältä ja niinku näyttää hyvältä myös niinku vuosien päästä. Tää ei vaan mielestäni toimi ja nyt mä tässä nyt sitten pohdin, että puranko mä tän neuleen ihan kokonaan, mikä on toisaalta ärsyttävää, koska tää on tietenkin niinku tehty niin monesta palasta. Että sitten tulee niinku olemaan paljon semmosia pieniä nöttösiä. Mutta sitten toisaalta niin ehkä tää olisi parempi purkaa mieluummin kuin että tää jäisi käyttämättä. Mut joo, mä vähän huvittaa tää neuleen niinku elämänkaari niin sanotusti, että silloin alkuun mä vähän epäilin tätä, mutta ajattelin, että no, että kun ohjeessa nyt näin sanotaan, että tiheys on tämmönen ja näin poispäin, niin kai tästä ihan hyvä tulee. Ja sitten yhdessä vaiheessa mä olin jo ihan epäilevää, että ei tästä kyllä yhtään tule, kun nämä hihansuut roikku täällä ihan alhaalla. Ja sitten kun mä sain tämän toisen hihan tehtyä, niin mä olin ihan sille, että no niin jes, että hitsi, että tästä tuleekin hyvää. Mutta nyt sitten kun tää on melkein valmis, niin mä oon ihan, että ei tää todellakaan kyllä toimi. Mä edelleen haluaisin neuloa siis tämän saman neuleen, mutta mä ajattelin, että jos mä neuloisin sitten saman koon, eli M-koon, mutta vaan pienemmillä puikoilla, eli silleen, että se neuletiheys olisi sit pienempi. Mutta en tiedä, tosi vaikea oikeasti päättää, että miten sitä tekisi tämän suhteen. Toisaalta tietenkään ei haluaisi purkaa, kun on niin paljon sille olevinaan laittanut tähän aikaa. Ja ehkä joku voisi tykätä tästä, että voisin antaa ehkä lahjaksi, mutta sitten toisaalta mua vaan pelottaa, että tämä jäisi käyttämättä sitten jonkun muun nurkkiin ja sitten hyvät langat menis tavallaan niin kuin hukkaan. Mitä te tekisitte? Että antaisitteko olla ja tekisittekö loppuun asti vai purkaisitteko ja sitten tekisi just pienemmillä puikoilla sit paremmin nämä käännöskohdat täällä lyhennetyllä kerroksilla. Ja hei, kiitos tuhannesti, että katsoit tän mun Neuleseikkailut-sarjan ensimmäisen jakson. Ja oisin ihan superkiitollinen, jos jollain tapaa voit jättää tukesi mulle, eli vaikka tykkäämällä tästä videosta, kommentoimalla, seuraamalla mua täällä YouTubessa tai Instagramissa. Mun nimimerkki on tosiaan Kia Knits. Seuraavalla kerralla seikkaillaan vielä täällä Australiassa, mutta sitten ehkä jo kolmannessa tai neljännessä jaksossa ehkä päästään sitten muille maille. Tosi jännittävää. Mutta kiitos paljon vielä uudestaan, että katsoit tänne asti ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa.